Elvin täytti 2 vuotta ja nyt pääsette tämmöisen lyhyen videokoosteen mukana seuraamaan vähän, että miltä tää synttäripäivä näytti. Aamu alkoi lahjapakettien avaamisella. Elvin sai lahjaksi muun muassa uimatossut ja sitten tommoset söpöt pipsapossusukat. Heti Elvinin herättyä mä kysyin siltä, että mitä se haluaisi syödä niin kuin aamupalaksi nyt synttäripäivänä. Ja Elvin vastasi, että kakku. No meillä ei ollut kakkua, niin annettiin sitten ne suklaasuukko ja laitettiin siihen kynttilään, että Elvin sai puhaltaa sen. Sitten me lähdettiin ajamaan kohti Vantaata. Elvin otti päikkärit autossa ja saavuttiin sitten Flamingoon tänne Kylpylä-hotelliin. Mä jotenkin tykkään ihan sikana tästä hotellista ja siitä Kylpyläpuolesta. Me oltiin täällä hotellissa 2 vuotta ja 9 kuukautta sitten. Tässä on todiste siitä reissusta. Meillä oli tosi kiva huone, näette sen ihan justiinsa. Oli niin kivat noi maisemat, Elvin tykkäs katsella autoja tuolta. Ja tässä on huoneemme. Oli tosi kiva, tilava. Nyt näkyy vähän, tässä on niinku sänky ja sitten on Elvinin matkasänky. Ja sitten mä olin erikseen toivonut kylpyammetta ja se